Jykä tässä jääharjoittelu alkanut Bluesilla ja minkälainen meininki tällä hetkellä Bluesilla on? Siinä mielessä ihan hyvä, että ei ole vielä tarvinnut ihan hirveitä raivareita ottaa. Niin, että siinä oot saanut pulssin pidettyä alhaalla ja onko tämä ensimmäinen viikko valmentajankin suhteen, niin annetaan vähän enemmän siimaa, kun se on jätkillekin vielä vähän hakemista. No ei sitä oikeastaan semmoista siimaa voi antaa, mutta tietysti pitää vähän ymmärtää, mutta totta kai meillä on aika napakka tuo alkuhaaste tuossa noin, että meillä on käytännössä yksi viikonloppu vapaa ja se on just ennen maanantaista Pietari vastaan olevaa peliä ja muita viikonloppuja ei vapaana ole. Meillä tietysti vapaaehtoinen harjoitus silloin illalla, mutta viikossa pitäisi saada niinku pelitapaa kasaan ja pitäisi saada vähän tuntumaan ja pitäisi saada syöttöä. Ja sitten tosiaan maanantai-iltana pelataan jo KHL-mestaria vastaan, niin siinä on ihan tekemistä. Ja tietysti tässä on vielä sekin, että vähän pitää noita kokoonpanoja ja kaikkea miettiä, että meillä on kuitenkin 9 harjoituspeliä tai harjoituspeliä, totta kai osa niistä on CHL-pelejä, mutta 8 saa pelaajat pelata, että siinä pitää vähän kierrättää ja tietysti siihenkin jonkinlainen suunnitelma löytyy, mutta tietysti toivon nyt ennen kaikkea, että porukka löytyisi heti näin elokuussa niin hallille maanantaina katsomaan, kun siellä on kuitenkin joitakin tuttuja pelaajiakin ja sitten vielä aika kuuluisiakin pelaajia vastassa. Kyllä, ja CHL-pelit sitten myös mielenkiintoisia harjoituspeleihin eroten, niin siinä on kuitenkin panosta niissä peleissä ihan eri lailla. No se on tietysti se, että niin kuin tässä joku muutama viikko aikaa, niin ruvetaan pelaamaan tosiaan pisteistä, että siinä mielessä niin pitäisi nopeasti asioita saada tapahtua, ja tietysti asiat tapahtuu omalla tavallaan. Onneksi tuossa on nyt pikkasen enemmän. Tuo meidän vaihtuvuus on ollut kuitenkin pienempää, mitä se on ollut kahtena edellisvuonna käytännössä, niin se pitäisi helpottaa asioita, mutta mikähän, kun ei ole itsestään selvää näissä hommissa, niin sitä ei voi kyllä sillä tavalla lähteä niitä asioita myöskään ajattelemaan. Onko näistä CHL-vastustajista minkäänlaista tietoa tai odotuksia, minkä tasosta porukkaa sieltä vastaan tulee? No varmaan ne on ihan hyviä jääkiekkojoukkueita, että en ole sen enempää vielä noihin joukkueisiin perehtynyt, mutta perehdytään nyt tähän omaan ensiksi, ja sitten kun rupeaa ne pelit lähestymään, niin katsotaan, missä sitä siinä vaiheessa mennään. Niin, mainitsit, että joukkue ei vaihtunut paljon tämmöiseen hitsautumiseen, ei tarvii niin paljon aikaa käyttää, ja sitten tietysti myös on vanhoja kokemuksia jätkillä. Se varmaan auttaa tässä alussa etenkin varmaan paljon. No, joten sanoin, niin se on vaan jännä homma, että ei se tarvii se ryhmä kuin uuden ihmisen, niin sen jälkeen se ryhmä on jo muuttunut. Että siinä mielessä niin tämmöinen ryhmäytyminen, niin se alkaa aina alusta, kun tulee uusi ihminen. Tietysti sitten taas niin tuon pelin kanssa, niin siellä pitäisi olla nyt kyllä parempaa muistijälkeä, kun siellä on useampia pelaajia, että mitä sieltä peliltä halutaan ja mitä siellä pelissä pitää näkyä. Ja sitten tietysti ne voittamiseen liittyvät asiat pitäisi olla myös muistissa, mutta kyllä niitä vaan ihan sama laulu on joka vuosi, niitä asioita pitää alkaa opettelemaan ja muistelemaan alusta. Niin, ja siellä on valmentajakoppiinkin tullut vaihtuvuutta, kun Lehterä Tertsi ilmestyi sinne. Onko herra jo kastettu toimintaan sisään? No ihan totta kai. Tässä on monta kuukautta mennyt. Niin Tertsi on ollut tuossa mukana ja tietysti hänellä ensimmäinen liigakausi valmentajana. Että siinä on tietysti siellä kopin puolella meillä omat haasteemme myös siinä, että toisen edellisen porukan kanssa mentiin 2 vuotta ja nyt sitten on siinäkin uusia ihmisiä. Eli opiskella sitä peliä ja tehdä sitä hommaa myös yhdessä, niin se on niinku, siinä on meilläkin, saadaan jutella noista asioista paljon. Mutta varmaan sitä tuttua blues-kiekkoa ja hyvää meininkiä tullaan ensi kaudella tänne näkemään areenalla ja myös tuolla vieraskaupungeissa, mutta ihmistä kannattaa etenkin tänne tulla katsomaan ja kannustamaan. No totta kai, kyllä me yritetään niin tehdä taas, että joka ilta niin tapellaan ihan täysiä pisteissä ja koitetaan taklata ja koitetaan hosua tuolla kaukalossa ja sen lisäksi vielä pelata mahdollisimman viihdyttävää peliä, joka toisi sitten voittoja. Hyvä, kiitos. Kiitos.